Täällä miten ja mitenpäin ollaan oikein, kun maaliin tullaan ja someen pitää saada materiaalia. Hei, Himos Trail -vaellus on takana. Iloisella mielellä selkeästi ollaan täällä Himos Trailin maalissa. Miltä se matkanteko tuntuu? No, vähän rupes alamäki sattumaan tuonne polviin, mutta muuten hyvä, kyllä. Muuten hyvä. Kaveriporukalla täällä selkeästi ollaan liikenteessä. Mitkä oli tunnelmat? Tunnelmat oli hyvät, porukka oli loistava. Tässä kaksi kotiäitiä lähtenyt liikenteeseen, niin voiko paremmin päivää viettää. Hei, tämähän on loistava suunnitelma. Onko tämä ensimmäistä kertaa Himoksella? Kyllä. Joo, näissä merkeissä. Ei ehkä viimeistä. Niin okei, näissä merkeissä. Muuten siis Himos on tuttu. Täällähän on festareita, on laskettelu rinnettä, kaikkia muuta. Ei tarvitse mennä tarkemmin, mistä Himos on muuten tuttu. Mutta nähdäänkö me uudestaan ensi vuonna? Kyllä, uskoisin näin. Mahtava juttu, ei muuta kuin mukavaa viikonloppua teille. Kiitos.